Pelikans ja Rocktape ovat aloittaneet yhteistyö ja tänä vuonna Pelikans käyttää Rocktapen erittäin laadukkaita kinesioteippejä. Erityisesti H20 soveltuu loistavasti urheiluun sen keston vuoksi. Jääkiekossa paljon hikoillaan ja käyttö on kovaa, joten myös silloin tuotteen pitää olla A-luokkaa. Urheilussa kinesioteippiä käytetään erilaisten kiputilojen helpottamiseen ja nivelkulmien parantamiseen. Jääkiekossa tulee paljon iskuja tälleen ja Rocktape on loistava työkalu meille siihen, jotta saadaan pidettyä pelaajat pelikunnossa. Rocktapella pystytään teippaamaan myös liikettä ja jalppaamaan toiminnallisia anatomisia linjoja. Ja näin ollen sitten taas pelaaja liikkumiskyvystä tulee parempaa ja pystytään menemään vielä siellä tarkemmin laadukkaalla materiaalilla sitten niihin kohteisiin, missä ongelma on. Huippu-urheilussa ja niin myös jälkeen SM-liigassa pienet asiat ratkaisee menestyksen. Meillä kaiken keskiössä on pelaajien kehittäminen ja heidän maksimaalisen suorituskyvyn kehittäminen sen mukana. Tämän takia Rocktape on myös mukana meidän matkassa.